minäpäs tässä ajattelin nyt samalla sitten pikku videonkin nauhoittaa pelailun ohessa. Niin, katsotaanpas minkälaisella tuulella se tämä ystävämme, toverimme on tänä iltana. 150 oli startti. Ja parikymppiä ollaan jo niinkun voiton puolella. Katsotaan mihinkä tämä kehkeytyy. Minä kyllä informoin teitä sitten. Hyvä. Sinne pikku keltaista. Ei, jää kolmonen. Just näin. Ei riitä minnekään. Ja. Tuhoaminen taas tulos. Tää ei oo muuten garka. Sen voin luvata. Mutta melkein 8 euron voitto se kyllä oli. Joo, tämäkin näyttää hyvälle, mutta ei minnekään. Ei ole lisää vaillia tulossa yhtään ja taas tuhoaminen. No, joskus se sieltä alkaa sueta vähän heräilemään tämä. Tämä tuntuu. Ui! Maaliste. Kolmisilmäinen. Hyvä ystävämme. Sieltä se alkaa ruveta, kuulkaas. Talviuniltaan. Pikkuhiljaa. Heräilemään. Herää. Nyt hyvä. Ei, just näin kun on, niin silloin vaatis tähän, tiedättekö. Pikkukeltaista. Hyvä. Jääks nämä tänne? Jää. Tuhoaminen tulossa. No nyt tähän tiputa. Onhan siinä neljän kimpat lisää vaeltia, ei tuu yhtä ja tuhoaminen. Ei minnekään. Nope. Melkein 10 euron voitto, mutta garkata ei oo ikäänään. Ei koskaan. Ja muutos tulos. Ei. No 10 voitto. Siihen se hyyty sitten. Kattokaa. Boom. Näin. Älä siellä sitä suutas pyöristele, vaan ala nyt ruveta pomppimaan sieltä. Älä kesken pelin pompi. Se ei ole sallittu. Sitten vasta kun on aikasi pomppia, niin sitten pomppaa. Buu! Ja mielellään sellaiseen spottiin, että siinä on pinkit X2, jos saan pyytää. Tehdäänkö diili? Okei, näittekö? Vinkkas silmää. Diili on tehty. Selvä. Tupla pinkit tulee. Ois se aika hurja, kun oikeesti tuliskis. Joo. Ja ei kun lisää vettä myllyyn. Kyllä se sieltä kuulkaas pomppaa. Vähän aikaa kun pidetään tyytyväisenä tätä kaveriamme tuolla, niin kyllä se sieltä kuulkaas sitten palkitsee. On todellakin karka, on kyllä nyt viime aikoina niin. Hyvin on maksellut, ei voi muuta sanoa. Mm-hmm. Ja tuhoaminen. Mitä on nämä tuhoamiset? Oho. Siellähän joku päästelee mopedilla menemään. Ja ei tää nyt kumminkaan ihan oo niin sanotusti sukkana vie nyt. 150 oli startti, on tässä nyt varmaan jo, hetkinen, on tässä yli 100 spinniä pelattu. Oh. Niin. Siinä mielessä ihan ok tilanne.
ei ole aivan... aivan lipittänyt menemään. Harmi, kun ei tuhoamista saada. Vihreä viiltahan siihen olisi aika messevä. Ui! Neljä! Kattokaa! 14. Yksi lisää. Vihreät X2. Pikkupunainen. Hyvä. No siihen se jääpi. Ei jäänyt vielä. Nyt jos kaivaa karkan tässä. Anna Wildi Wildi. Ihan läpäällä. Wildi. Yi hitto. Joo. Yksi lisää. Yksi vihreä lisää. Niin olisi voinut sanoa, että ty bujaa. No. Hyvä tämmönen pikkunen. Ui ui, kylläpä naurattaa. Mut katsokaapas. No ei keretty kattokaan, mutta tuohon kun olisi ollut karkassa tommonen taulu, mitä oli äsken, pinkkejä noin paljon. Nam nam nam. Hyvä, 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 hyvä. Pikku semmonen napero. Näytti jo, että no, kyllä täällä ollaan talviunilta kuulkaas herätty. Ainakin heräilemässä pikkuhiljalleen. Vähän horroksessa vielä on, mutta... kyllä. Silloin kun on tätä keltaista tällä lailla, niin tähän kun tulisi semmonen... sehän kuule lähtisi ihan buildaamaan näitä kertalaakista vetelemään tänne loppuun asti. Ei kun uutta vaan koneeseen. Hyvä. Luhari saatti. Olepa hyvä nyt. No et ollut hyvä. Et ollut. Ja Wildi. Olipas siinä sinistäkin aika hyvästi. Hyvä. Pikkupunosta konnektaa. Hyvä. Sinistä, anna siinä vielä se. Just näin. Juu. Ja nyt hyvä luhari. Ei tämmösiä. Ei. No. Sitten. Garga. You know what to do. Anna nyt heti. Wildi. Älä trollaa nyt tätä. Come on. Voi. Täytyy ruveta täällä kulkas. Rystysiä naksuttelemaan, jos karka alkaa. Karka alkaa keljuilemaan. Mikähän on muuten, rupesin tuossa miettimään, että Gargasta niin sanotusti maailman ennätysvoitto, X-määräinen. Elikkä tuplapinkit kun tulee, niin sehän on noin paltiarallaan 1500 X. Mutta kun minun mielestä tästä on joku tai jotkut niin kun ovat saaneet ihan ylikin sen jotain 1700-1800X, että on tullut tuplapinkit ja onko siinä samaan aikaan sitten ollut vielä jotakin muutakin. En tiedä sitten. Itse on tuplapinkit saanut niin kun tässä vuosien varrella niin kymmeniä kertoja. Ja
peruspinkit sitten. Paljon paljon enemmänkin. Pitäisikö meidän pikkusen silitellä? Silitellään lisää. Eikä minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. No. No niin. Just näin ja sinne. Hyvä. Tätä minä odotinkin, tupla muutos saadaan. Tuplamuutos voi olla aivan älyttömän hyvä. Hyvä, sinne tulee vielä wildit. Kaivat toi. Nyt noista, hetkinen. Näistä sinisiä, näistä. Sinisiä, sinisiä. Jes, ei vittu, kun säikettä sinisiä. Anna nyt wildi viilto. Noniin, pujaa. Siniseksi kun olisi muuttanut, niin se olisi ollut niin sanotusti ruutu täynnä sinistä. Oranssit muuttuvat siniseksi on minun silmissäni. Karka tälleen kuulkaas. Mitä enemmän kierroksia tähän työntää, niin sitä enemmän tänne säilöntyy. Garka voimaa. Näin se on. Ja sitten kun se purkkaantuu sieltä, niin se on muuten iloa silmälle. Ja wildiviilto. Thank you. Deluarihan sieltä olisi ollut tulossa, mitä me emme tule saamaan. Koska se hyytyy tähän näin. Juurikin näin. 2-3 kimppaa. Sieltä olisi viilto tulossa. Hyvä. Sinne tulee vielä lisää vain. Juu. Olisiko se nyt se wildiviilto aika? Nyt se voisi olla. Thank you, Mr. Karka. No niin, nyt tulee hyvä. Todella. Kyllä siihen vaille ja tuli vaikka muille jakaa, mutta ei saada luharia. Minä tiesin tuon. Tuo oli niin selkeä trolli. No niin. Älytön setti on ylhäällä. Mutta ei, tää ei oo todellakaan vielä varmaa. Riippuu mitä efektejä tulee. Viilto. Toi pitäis saada nyt tämä. Anna pikkukeltainen siihen. On tää hyvä setti, kyllä on nyt. Kun et trollais. Kiitos. Älä kehtaa. Älä kehtä. No eikö se nyt oo karka? On. Mutta ei sillä taja olla kyllä. Ei. No ei siellä kyllä ainakaan. No. Ei. Pelimerkkejä. No, ei siinä mitään. Näin sitä luikahdettiin taas starttibalanseen. Vähän ylikin jopa, äkkiä laskettuna. Kyllä vain, 150. 4 jörbelöä. Eikä minnekään, vaikka on 4 pötkylä, niin joo, ei minnekään.
tämä olisi ollut pakko, olisi ollut saada, mutta sitä me emme tule saamaan. Siniset tulee kerran. That's about it. Saahan toi luhari, mutta tää luhari tulee olemaan aivan täyttä. Joo, tää on 3. No niin, kuka ties? Pukki ties. Pukki ties. Siihen hyyty. Pök. Noin. Hyvä. Huono, koska lähti noin lisävalit pois. Joo, mutta kun ne ei ole kimpassa. No tuolta tulee vielä yhdet lisää. Joo. No. Ei. Tiputa siihen päälle nyt. Just näin. Ei minnekään. Hyviä on kyllä, hyviä sliceja siellä näkyy ruudulla, no epävakaudet on aika mukavia kylläkin, mutta... Nyt jos on Wild Wild, niin minä voisin luvata, että tää on karka nimittäin, koska täällä on tulossa luhari. No, ei ollut. Ei. Noniin. Lisää Wildit. Kokeillaanpas, kuulkaapas, tuota. Gigantons peliä. Siitäpä lähdetään luikkauttelemaan Gigantons. Pelin syövereihin. Noin. Milläs tuulella se on tämä vesseli? Vaikuttaisi tällä hetkellä ainakin aika uneliaalta tapaukselta. Okei, siellä on wildeja aika hyvin, mutta ne on tuolla... Vähän tavallaan tuolla vasemmassa alaa nurkassa. Olisiko se keskellä ollut tommonen rykäisi, niin se olisi ollut paljon parempi. Mutta katsotaan. No tuosta tulee noin. Päästään tuohon 50 yli. Pinkit. Ei minnekään. Siinä oli hyvä startti. Tommonen rykelmä kuin tähän keskelle. Tähän semmonen 6, 7, 8, 9, 10, 11 wildia. Semmonen... Tääkin on kyllä ihana. Hyvää peli. Mulla on varmaan, olisiko 1000x tästä maksimi, mitä mä ite saan. 1000x voitto. Niin se taittapi olla. Se taisi olla 40 sentin panoksella vielä. 400 €. Jotakin vähän päälle 400 €. Tossa kyllä kuulosti vähän tukkoselle toimolla. Noniin, nyt tähän pölöräytäpäs tähän. Ei tämmöstä. Nämä kun olisi kaikki ollut kimpassa. Tiedättekö sille, että ne olisi konnektannut kaikki keskenään? Ai. Kyllähän tää nyt ihan hyvin kyllä puildas nuillakin, mutta... Hetkinen... No ei siinä tarvitsisi. Aika hyvä keko oli tossa näitä. Ei tää kyllä nyt trollaa meitä. 18... Come on. Hyvä. Onko tää nyt se bonus? Eikö tämä ole? Tee nyt jotakin järkevää. 4000 € mälli sinne. Ty! Mm.
Ei ihan 400. Oh, pelimerkkejä, pelimerkkejä. Kyllä, kyllä. Otetaan vastaan. No nythän sinne tippu sitten näitä. Ois tässä Karkan tuunissa ollut tämmöset tää systeemit. Jumaleisen. No, 130x. Taittapa olla. Hetkinen, tämän session. Isoin kyllä, kyllä. Kyllä nyt naurattaa. Rakkule. Hyvä, hyvä, hyvä. Tää asia, että ei oo tota ihan niinku tällä lailla saldo lähtenyt menemään, että kyllä ne nämä eri Garga-versiot kyllä niin kyllä ne vaan makselloivat, kyllä ne vaan makselloivat. Peruskarkkaa pelattiin varmaan 3-400 spinniä vedettiin euron panoksella. 150 oli niinku talletin. Ja eli 150 oli startti. Peruskarkkaa tosissaan varmaan se 3-400 spinniä meni. Ja tällä lailla niin ei oo kumminkaan, siis miettikää, 50 voitolla. Ei oo sille ihan niinku sukkana kumminka imeskelleet. Karkat on hyviä pelejä. Minun mielestä parhaimpia mitä löytyy. Reactoons, Gigantoons ja sitten on toi Garga 2. Reactoons 2. Siitä puheen ollen lähdetäänpäs kuulkaas kokeilemaan. No tämä loppukin hyvin, just 200. Niin käydäänpäs Karka kakkosta kokkobäisemassa. Näin. Pikaspinnit poikkeen. Jörbelin betsillä ja eikon let's go. Täällä on tosissaan nämä täytyy saada. Ja tässä sitten on mahdollista tää pikkukarka, babykarka, tämä pomppaa välillä tänne myöskin. Mikäs se oli nimeltä? Odottakaapas. Oliko se Erektu? Mikäs se oli? Hetkinen. Eiku, oliko se Erektu? Joku semmonen. Siis tämä pikkutyypin nimi. Tämähän on iso Garga, mutta hetkinen, Erektu. Joku semmonen. Erektu. Tuossa on toi lukiikin. Energons. Eikö sen äsken lukea? Erektu. Joo, oh. Joo, Energons. Eikä Erektu. Nää on kyllä todellakin nämä Gargat, niin meikäläisen ja monen muunkin ihan favorite-pelejä. Minäpäs taidan tehdä kulkkaa sillä lailla, että nämä spinnit ja sitten jos ei Garkaa tule, niin käydäänpäs ihan huvikseen kokeilemassa Dead or Wild sitä kakkosta. Dead or Wild kakkosta. Siinä on nimittäin potentiaalia sitten aikuisten oikeasti ihan järkyttäviin voittoihin.
ymmärtääkseni siinä on maksimivoitto 111 000 kertaa panos. Eli euron panoksella, jos pelaille, tai siinä taitaa olla 90 senttiä, se on niin kuin... Mitenkäs siinä nyt menee ne betsit? No kumminkin, millä nyt kukaakin pelailee, niin se panos kertaa 111 000. Kylläpä maistus. Niin. Sittenpä se 150 sitä peliä ja mä lähden kauppaan sitten. Niin tässähän sai pyöritellä ihan hyvään toviin kolmea parasta peliä, mitä löytyy, nimittäin Gargaa. Ja sitten vielä Dead or Wild 2 päästään kokeilemaan ja ellei tästä ala kaivamaan Gargaa. Sinne tulee nimittäin lisää wildit vielä. Kylläpä jätti. Ai. Kylläpä jätti. Niin. Tosissa on saatu pyöritellä kyllä paljon nytten näitä gargoja ja 150 laitoin. Nyt päästään vielä 20 kuulkaas kokeilemaan Dead or Wild 2. Dead or Wild. Niinpä niin. Dead or Wild. Hyvä Gale. Hyvä. Oli tarkoitukseni sanoa, että Dead or Alive 2. Ei Dead or Wild. Näitä kun on vaikka ja mitä. Vähän sekaisin menin, anteeksi. Joo. Sitä mäkin. Se on 90 senttiä 18, 45, 90 senttiä euro 80 jne. Kyllä. Ootapas, kello on 18 minuuttia yli. Luikautetaan tuolla noin. Mä lähden sinne kauppaan. Nyt tästä bonari ja 111 000 X, eli noin 100 000 euroa, niin onpa mukavampi lähteä kauppaan. Paljon en pyydä. No, kunhan nyt sen bonarin saisi eka, niin... Se olisi hyvä startti jo, se bonuksen saaminen. Niin, ja sitten jos noita skattereita, siis kolme skatteriahan tarvitaan, niin saadaan bonari. Mutta jos niitä sattuu tulemaan 5 kappaletta, niin se on niin kuin näitä juurikin skattereita, tarvitaan 3, niin saadaan bonari. Mutta jos niitä tulee 5, niin se on 2500 kertaa panos voitto automaattisesti. Plus bonari vielä päälle. Kaksi ei riitä, tarvitaan 3, mieluummin se 5. Ja tietenkin wildejakin, kun tulisi tähän näin, vaikka 3 wildia ja sitten nämä seriffit, nämä merkit, näitä merkkejä, sille, että koko linja tähän näin, niin kyllähän se niin kuin big win on. No vielä 25. 150. Täytyy tuossa sitten vähän myöhemmin ilmalla vielä vähän gargan gutkuttelua. Ja vielä 25. Ei tämäkään nyt ole ihan sukkana vienyt. Miettii, että näiden spinnien jälkeen on 75
kiekkaa pyöritetty 90 sentin panoksella, niin laskekaapas siitä. Eikä taho sinne 150 tipahtaa millään. No nyt se kyllä taittaa tipahtaa. Heti kun rupesin kehumaan, että ei tipaa millään, nyt mennään. Nyt mennään, eikä meinata. Hyvin, siellä olisi ylhäällä pulloja ollut ja mukava rivi. Nyt sinne pari wildia olisi tullut vielä. Niin. Ja noin. No, paljonko tuli? Vielä yksi. No. Ei vittu, mulla on selkä ihan jumissa. Ai. Come on. En jätä. Perkule. Se on huntti 50. Mietin jo, että nyt kysel sieltä luikahti. No niin. Ei kun hetkinen. Vielähän me saadaan. Tässä 9 senttiä nimittäin. No niin. Nyt. Joo. Kiitoksia kuulkaas kaikille. Ja saatiin pelata pitkä tovi. Paljon kierroksia gargoihin. Ja kyllähän sieltä pieniä mällykäisiä tulikin. Ei kun vaan uutta yritystä. Ei pidä jättää kesken. Todellakaan. Jees, eipä tämän kummempia. Minä lähden kuulkaas kauppaan ja tällä lailla niin. Näin kuviin ja tunnelmiin. Ei kun vaan todella paljon onnea peleillenne. Ja. Olkoon Garga suosiollinen teillekin.